Erityisen hyvää huomenta. Työpäivä alkaa ihan justiinsa ja tänään meillä on firman pikkujoulut tuossa illalla. Ja tosiaan kaikkien vaimot saa tulla mukaan, niin meillä on iso porukka kasassa. Nyt olisi se aika, kun lähdetään viemään autoa tonne stadiin päin. Tiedään Miksun kaa molemmat autot sinne stadiin. Me, ketkä ollaan vähän pidemmältä matkalta, niin yövytään sitten hotellissa. Ja tonne Kalasatamaa Klarion hotelliin olisiko ollut. Jätetään autot sinne ja tullaan sitten kyydillä takaisin tänne talolle. Ja täältä sitten lähdetään jatkaa päivää. Täältä lähtee akuat kohti stadia. Voinko mä Mäntsälä poikana sanoa, että mennään Hesaan? Mä ootan jo, että miksi saa oikeet rekisterikilvet. Toi tarra on niin vinos tossa, että se oikeesti häiritsee ajaa tässä takana. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Yksi on Mäntsälästä, toinen on Karkkilasta ja sit kun tullaan stadiin ja pitäisi jotain easy parkkia käyttää, niin ollaan molemmat vähän kusessa. Eiköhän tää tästä. Yritetään. No, suljetaan tää puoli. Nyt tässä on joku ihme kamerapysäköintihomma, niin katsotaan. Okei, sportit. Ei oo ihan joka päivästä hommaa meillä. Ei tunnista. Toivottavasti siellä ei oo kiukkosta väkeä takana. Miksi sulla noi siirtolaput, niin se ei välttämättä kato tunnista tossa. Pitää varmaan tuolla koodilla mennä sisään. Aukeesko? Ei aukea. Oh, mä siirryn tästä. Ja uusi yritys. Ootsä tuommoista salliautomaattinen pysäköinti? Oli, siinä oli semmoinen. Ja se ei koodillakaan niinku ottanut. Automaattinen, se pyytää korttia tämmöisen. Korttia? Niin. Korkettikorttia. Sen olisi varmaan saanut sieltä yläkerran lippuautomaattia. Jaa. Käykää kokeilemaan nyt aukeisko mulle ja sit selvitetään, että miten Miksu pääsis sisällä. Käydään kokeilemaan. Rokki staraa, rokki parkki. Ajetaan tähän. Kamera tunnistus. Tunnistatko? Ei tuu. Kato, perkele, pääsin. Heippa Miksu! Heippa! Mihis nyt? Välimeren katu. Mihis mä oon menossa? Käydään vilkaista. Ei oo niinku ikinä tullu oltu missä tämmöisessä mestassa. Mä tiedän, että onks nää niinku luvallisia paikkoja vai ei. Pääsin tänne parkkipaikalle ja sain ruudunkin täältä. Nää on jotain numeroituja paikkoja. Mä en tiedä yhtään saaks tähän niinku pysäköidä, mut kai tähän saa, kun tossa vastapuolella lukee sähköautoille paikat, niin ja mä uskon, että täällä parkkihallissa jotain eriteltyä paikkaa on, mutta toivottavasti Miksu pääsee kohta ineen. Mä en tiedä yhtään, mikä tilanne sillä tuolla. Ehkä meni hakee jotain lippua, jos pääsis jollain semmosen lipukkeella sisällä ja jäädä tsekkaamaan ja päästään sitten jatkamaan matkaa. Moro, mikä tilanne? Ai pääset. Tuu siitä oikealta ylös. Se ramppi siitä oikealta puolelta. Tuu siitä ylös ja sit siitä vasemmalle. Jes, moi. Just kun soitin, niin pääs sisälle ja piti ohjeistaa, että tuu rampista alas, mutta ohjeistin, että mene ylös. Niin se ehti jo mennä ylös, mutta nyt se ehtii sieltä reitiä, että se pääsee tänne alas sut samoihin paikoihin, niin päästään täältä sitten jatkumaan. Semmonen säätö teille maalaisille, kun joskus eksytte tänne stadiin, niin tiedätte, mitä odottaa teille. Mitkä fiilikset? Go, hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing a few moments later. And in the driveway is a nice range. Cause I grind through the climb, I invite pain. You never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip the switch and you can go. Siinä on peti, missä nukutaan yö. No, telkkari löytyy. Makeat maisemat tässä kyllä. Tää no, keskustaahan tää on, mutta korkealtaan näkymät. Mitäs meillä täällä on? Suihkutila ja vessa. Mä vähän nyt kuteet ja Miksu vaihtaa tuolla omassa huoneessa ja lähdetään sitten jatkaa matkaa. Meille tulee kyyti tonne alas ja lähdetään takaisin firmalle päin. Odotettiin Toyota Velfire, mutta Nissan Kube. Eikö tääkin kelpaa? Oi, kiitos. Mitäs toi ovi meneekin? Obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. They deceive with the negativity, but I just slide right by that energy. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Olipa
ilta. Oli tosi mukavaa, jengillä oli hauskaa. Lyhkäiseksi jäi yöunet. Tossa varmaan joku 4 tuntia ehti nukkuu. Ja käytiin hakemassa skidit sitten heti tuossa 10 aikoihin porukoilta. Ja mä tulin nyt tänne työpaikalle. Ennen kuin tuli duunia, käytiin hake toi lipasto, minkä oli tilannut siihen mun työhuoneeseen. Niin pääsee tänään sit sitä kasaamaan. Mulla tulee asiakas tänään vähän pidemmältä matkalta hakemaan tuo kyseisen Ariston. Mä otan nyt täällä pari tuntia, että tulee vaihtamaan autoa ja sit pääsee itse kans kotiin päin. Aristo luovutettu ja tää kyseinen Crowni tuli vaihdossa GR182 3 litrasella V6. Tää tulee myyntiin. Tänään on tiistai, vapaapäivä, Suomen itsenäisyyspäivä ja mä lähden toimittamaan Suzuki Jimnyä asiakkaille Ylöjärven Shellille. Se tulee sinne vaihtoautollaan Toyota Portella ja sillä Portella mä tuun sitten takas tänne päin. Nyt on kello ihan kohta 8:30 ja meillä on sovittu 11 treffit siellä, niin lähden viemään tuota. Siinä on kaikki puoli siisti peli, todella priima kuntoinen ja hyvin pidetty yksilö. Ja sitten kohti Ylöjärveä. Aika hyvin olin ajoittanut kaikki lähdöt ja siirrot, että käynyt firman kautta vielä hakea auton ja näin edespäin. Minuutin myöhässä. Katsotaan, onko täällä portteja vielä. Tuolla oli porte. Taas tuolla. No niin, nyt on Suzuki luovutettu uudelle omistajalle ja Porte tuli vaihossa. Tosi näppärä peli, tosi mukavaa ja 100 mä vedin tossa matkalla, niin oli tosi hyvä tuntuna. Porte tuli vaihossa, talviluukki tosiaan siinä ja tähän on siis samalla tekniikalla mitä Toyota BB. Kesävanteet siellä kyydissä ja etulippa, mikä on otettu nyt pois. Ja tää on meille tulos myyntiin. Sopivasti alkoi sataa lunta, niin nyt mä lähden jatkaa Vantaalle päin takaisin. Porte tiputettu nyt tänne työpaikalle. Mä lähden jatkaa tässä nyt sitten matkaa. Mä käyn täällä K-raudassa hakee pari viimeistä listaa siihen olkkarirempahommaan, niin sit se on valmis. Ja tsekataan vähän yhdessä, että miltä näyttää. Onneksi näin pyhänpäivänäkin on kaupat jonkun verran auki. Saavuin just tähän K-raudan pihaan. Eli meillä on se seinä käytännössä siellä aikaisemmin reunoissa ollut valkoiset semmoset nurkkalistat sivuilla. Niin mä käyn hakemassa mustat. Listat käyty ostamassa ja mä käyn nyt tossa tammistossa vielä yhdessä kaupassa. Mä olin tilannut siihen mun työhuoneeseen yhden mustan lipaston. Mä kävin hakee paketin tossa aikaisemmin viime viikolla. Sit kun mä rupesin sitä kasamaan, niin mul puuttu puolet niistä osista. Siitä rungosta 2 palaa ja sitten kaikki hyllyt, mitkä siihen niinku lipastoon tulee. Ei siinä, mä sitten soittelin sinne asiakaspalveluun. Sieltä piti olla yhteydessä samana päivänä, laittaa koodi sen suhteen. Ei kuulunut mitään. Soitin sitten seuraavana päivänä uudestaan. Ja sitten väitti, että tulee eri toimituksella. Sitten mä olin sillä, että okei, no ootellaan ja mä soittelen sitten taas uudestaan takaisin. Ja sitten mulla oli tänään tosiaan aikomus, että mä menen itse sinne käymään, kun se on auki. Kysyn suoraan paikan päältä, koska sinne paikan päällä ei ole erillistä numeroa, vaan se menee suoraan sinne asiakaspalveluun. Sitten kun mä olin nyt autoa tuolla vaihtamassa, niin mulle tuli sähköpostiin viesti, että joo, se on unohtunut sinne toimipisteelle, että päästkö noutamaan tai sitten postitetaan se. Ja mä menen nyt suoraan sitten noutamaan. Semmonen tarina sillä lipastolla. Ja vihdoin kotona. Oi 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 oi. Olkaapa ihan hyvä vaan. You got a mind, but even that could change. You could flip the gray matter like some batter in your brain.
That's why they say, fake it till you make it, eh? And if you play that game, then you just might make a change. Rearrange all the bad to okay. Take the worst I say and turn them to a game. Nyt olisi vihdoin tää seinä valmiina. Viime videolta näitte, että minkälainen tapetti siellä oli ja missä kuosissa se oli ennen tätä. Tausta vedetty mustaaksi, sitten tuosta takaa rimotettu. Uusi TV-taso, se on vedetty seinää, eli se käytännössä niin kuin on ilmassa tossa. Ja sinne alas vedetty ledit, telkkari takana ledit, telkkari on seinässä kiinni ja sitten johdot vedetty tuolta piilosta. Ei ole niin kuin mitään ylimääräistä siinä sitten. Ja tänne reunoihin tuli tämmös kiiltävän mustat kulmalistat, mitkä haettiin tänään ja semmonen. Heittäkää ihmeessä kommenttiin, että mitä mieltä te ootte tästä. Mun mielestä törkeä siisti. Ja nyt kun on valot pois päältä, niin makeesti tulee noin ledit tuolta esille ja sit tonne tein semmosen kourun, eli se ei pistä mistään kulmasta se ledi silmää, vaikka kattois täältä kuinka takaa tai kuinka alhaalta, niin se on niinku nätisti siellä. Ja ne saa puhelimesta sitten ajastettua, himmennettyä, kaikki toiminnat niinku on niiden osalta. Kaikki maailman värit mitä löytyy, niin saa tosta laitettua. Ja sitten tää itse työhuone, tää on tää editointihuone, missä mä editoin. Tossa on mun setupi, tosta ylimääräistä tavaraa vielä kaappii. Verhokiiskot, ne on vielä kesken, ne tulee jatkumaan tonne ja lisää verhoa siihen tulee. Ja seinä maalattiin ja tohon tuli toi lipasto. Tosta noi pokalit varmaan lähtee pois. Ne on nyt vaan siinä, kun mä en vielä keksinyt niille paikkaa. Mutta semmonen siitä tuli. On se paljon parempi kuin se kukkakuosi, mikä tossa on ollut jo pitkän aikaa. Tää video olisi nyt niinku pulkassa. Mä kiitän koko tätä videoa. Laita kommenttikenttää kommenttiin, jos jäi jotain mielet päälle. Tykkää videosta, jos tykkäsit. Ja kanava tilaskaa, jos pahitteeksi. Hei, se on ensi kertaa ja morjes!